Olen Merja Valkonen-Hernandez. Jos sinulla on jotakin stressaavaa menossa elämässäsi, niin EFT Tapping voi olla hyvä apu siihen. Tässä pikkuvideossa näytän sinulle hyvin yksinkertaisen naputtelukaavan minkä tahansa stressin purkamiseen. Pyysin sinua jo miettimään, että mikä asia stressaa sinua eniten tällä hetkellä elämässäsi. Ja miltä tuntuisi, kun se on siivottu pois? Eli aloitetaan sillä, että mietitään hetki sitä stressaavaa asiaa. Se voi olla ihan mikä vaan. Se voi olla työstressi tai perhestressi tai stressi terveydestä tai mikä ikinä se onkaan se sinun stressisi. Mieti sitä hetki. Ja aloitetaan sitten naputtelemalla yhdessä käden karatepistettä. Eli ihan yksinkertaisesti vaan toistat perässäni, joko hiljaa mielessäsi tai ääneen, ne lauseet, joita toistan tässä. Ja koska tämä on yleisesti stressi, niin emme ihan pääse kiinni niihin yksityiskohtiin, joita juuri sinun stressissäsi käyt läpi. Mutta tämä on hyvä alku sille, että päästään rentoutumaan sen asian ympärille. Eli aloitetaan yhdessä tästä aloituslauseella ja sanotaan, että vaikka minulla on tämä stressi elämässäni. Hyväksyn itseni aivan täysin. Hyvä, ja toistetaan tämä aloituslause vielä 2 kertaa. Eli vaikka minulla on tämä stressi elämässäni, hyväksyn itseni aivan täysin. Ei tarvitse hyväksyä sitä stressiä, mutta annetaan keholle lupa käydä sen läpi. Eli vielä kerran. Vaikka minulla on tämä stressi elämässäni, hyväksyn itseni aivan täysin. Hyvä, ja mennään sitten kulmakarvan pisteeseen. Eli naputtele siitä, mistä kulmakarva alkaa, ja sano vaan tämä stressi. Ja sitten tulet tänne silmän sivulle, ja sama juttu, tämä stressi. Ja sitten silmän alle, tämä stressi. Hyvä, ja nenän alle. Tämä stressi tuntuu tosi epämiellyttävältä. Ja sitten huulen alle ja tämä stressi. Hyvä, ja solisluun piste löytyy taas siitä, mistä solisluu alkaa. Muutama sentti alaspäin ja muutama sentti sivulle. Siinä solisluun alapuolella on pehmeä kohta. Eli tämä stressi. Hyvä, ja sitten käden alle 10 senttiä kainalon alapuolella, tämä stressi. Ja vielä pään päälle, ja toista sama lause, tämä stressi. Ja koska sinä tiedät, mikä sinun stressisi on, niin voit tässä seuraavalla kierroksella kuvailla sitä vähän sanoin. Jos se on esimerkiksi työhön liittyvä stressi, niin voit sanoa vaan tullessasi kulmakarvan pisteeseen, että tämä työstressi. Ja sama juttu täällä silmän sivulla. Toistat sitä, mikä se stressi on, koska sinun kehosi tietää sen. Ja kantaa sitä. Silmän alle sama juttu. Tämä stressi liittyen. Ja nenän alle tämä stressi liittyen tähän ja tähän asiaan. Huulen alle. Tämä stressi liittyen tähän ja tähän asiaan. Ja solisluun alle. Vielä voit sanoa, tämä stressi liittyen tähän ja tähän asiaan. Voit olla ihan rehellinen itsellesi, kenenkään mun ei tarvitse sitä kuulla. Ja sitten käden alle. Tämä stressi liittyen tähän ja tähän asiaan. Hyvä, ja vielä pään päälle. Tämä stressi liittyen tähän ja tähän asiaan. Hyvä, ja jatketaan vielä muutama kierros eteenpäin ja tullaan kulmakarvan pisteeseen ja sanotaan, että voisinkohan päästää tästä stressistä vähän irti. Silmän sivu. Ehkä sitä olisi helpompi käsitellä, jos voisi vähän rentoutua sen asian kanssa.
silmän alle. Ehkä voisi avautua uusia ratkaisumalleja. Nenän alle. Voisinkohan rentoutua tämän asian kanssa? Huulen alle. Olisikohan se mahdollista? Solisluu. Uskaltaisinkohan rentoutua tämän asian kanssa? Käden alle. Tästä stressistä on kyllä aika vaikea päästä irti. Pään päälle. Mutta ehkä voisin yrittää. Hyvä. Mennään vielä yksi kierros. Kulmakarva. Kaikki tämä stressi sisälläni. Silmän sivu. Kaikki tämä stressi sisälläni. Silmän alle. Valitsen päästää siitä irti. Nenän alla. En vielä tiedä, miten se tapahtuu. Huulen alle. Mutta valitsen silti päästää siitä irti. Se oli sulla. Valitsen rentoutua tämän asian kanssa. Käden alle. Annan keholleni luvan päästää irti tästä stressistä. Ja vielä pään päälle. Valitsen nyt päästää irti tästä stressistä. Hyvä, voit lopettaa naputtelun. Sulje hetkeksi silmät ja ota syvä hengitys sisään. Ja hengitä rauhassa ulos. Ja voit vähän kuulostella kehoasi. Todennäköisesti keho on alkanut vähän rentoutua sen asian kanssa. Jotta se koko stressi päästäisi irti, niin täytyisi mennä vähän enemmän yksityiskohtiin siitä asiasta. Joten jos haluat, voit jatkaa naputtelua vaan kertomalla niitä yksityiskohtia siitä omasta stressaavasta asiastasi. Mutta tämä oli hyvä alku sille. Huomaat, että keho voi päästää irti stressistä aika nopeasti. Toivottavasti nautit tästä pienestä näytteestä. EFT Tappingin voimasta. Minä olen Merja Valkonen-Hernandez. Kiitos.